Tervetuloa uuden videon pariin. 25. päivä keskiviikko ja kesäkuuta. Ajetaan Helsinki-Vantaata kohti Mäkelän Miikka. Ja Morjesta. Mäkelän Miikkan kanssa, ja Miikkahan on Pöytälaakson Juhan Power to Drift-tiimistä ainakin minun silmissä päämekaanikko ja vastaa monestakin eri asiasta ja aihealueesta siinä. Meillä oli huomenaamuna aikainen lento, mutta huomenna ei ollut mitään spesiaalijuttua siellä vielä paikan päällä. Ei oo muuta kuin varikon pystytys niin sanotusti sitten, että perjantaina vasta päästään ajamaan. Joo, ja perjantainakin, niin mihin aikaan siellä alkoi? Se oli yksi reeni, kun oli perjantaina. Yksi reeni, 2 tunnin reeni. Olisiko ollut se B-ryhmä niin 3:30–4:30 paikallista aikaa, ja pari tuntia ennen sitä oli sitten toinen ryhmä. Joo. Ja lauantai-ohjelma oli, muistako ulkoa? Siinä on reeni ensiksi aamupäivästä ja sitten on lajittelu. Sellainen joku yksi reeni ja lajittelu siihen. Mondelossahan on se, että kello 18 pitää olla vehkeet seis, ei saa aina ajaa. Aivan hiljaisuus. Niin. Joo, ollut erikoinen kausi, kun Italiaa peruttiin ja me käytiin Saksassa siinä turismireissuja. Ja sitten on ollut Espanja ja Suomi. No, se on jo pitkällä, vaikka ei ole vielä paljon niin sanotusti ajettukaan. Tai tuntuu siltä, että ei ole paljon ajettu, kun toinen oli Suomessa heti se toinen kisa. Kyllä. Joo, se on... Suomen kisahan on aina tapahtumana hieno, mutta miten se voikaan se sää olla noin? Noin hieno paikka ja hienot puitteet ja systeemit, ja sitten sataa kun sieltä. Ja tulo sitten vielä niin, että sataa ja ei sada ja sataa ja ei sada. Joo, Miikka. Odotukset tulevalle kisalle ei ehkä niinkään teidän tiimin tai sun silmistä. Lähinnä niinku, että sä oot ollut Irlannissa ennenkin. En oo ollut. Jaa, se on sun ensimmäinen, joo. Se on mun ensimmäinen kerta siellä. Joo. No, sä et oo että se on nähnyt rataakaan sitten, joo. Ei, se on muuta kuin ruudun välityksellä. Kaikki sanoo sitä, että siinä simulaattorissa ja kuvista eikä mistään ei tajua sitä korkeuseroa siinä entristä siihen, tai siis lähtökiihdytyksestä entriin. Niin se nousee siihen. Niin. Siitä pieni mäenpattere siinä. Joo, se on vissiin monelle tulee yllätyksenä vähän se, kuin se siinä niin oikeassa elämässä sitten menee. Joo, onko se vähän niinku sokkona taas tavallaan sitten sitä entrin ekahan mutkaan ammutaan? Joo, sä et näe sitä, joo, se on hyvin mielenkiintoinen, ja jotenkin jos siinä on pienikin linjavirhe, niin se kostautuu sitten koko touhu, että mun silmissä irlantilaisethan on varmaan erittäin kova ryhmittymä siellä, ja mä en edes kahtonut villikorttilaisia, mutta taitaa olla Irlannista aika monta. Joo, kyllä mä ne luin, mutta en mä nyt tiedä. Sä et kahtonut mistä maasta? Niin, ei mua tapaa kiinnostaa nuo muut kuskit niin lujaa, että mä tietäisin heti sanoa, että minkä maalainen kuski on kyseessä. Joo. Oottako Jussinkaan yhtään simua ajanut tuolta? On sitä jossain kohtaa jo ei kokeillut, mutta Joo. Mä oon ajanut kyllä paljon enemmänkin, mutta Juha ei ole hirveästi siihen. Joo. Juhan ajamisesta nyt voi oikeastaan apuja ottaa mihinkään, niin se niin hyvin on vielä päässyt perimissä. Joo. Mut sen verran mä oon sitä vähän itseään, että mulla on suurin piirtein haisua välityksestä ja millä säädöllä voidaan lähteä kokeilemaan ajamaan sitä. Joo. Kyllä. Joo, se on sulle sitten hieno kokemus. Mä tykkään siitä radasta ja mä tykkään siitä paikasta ja mä tykkään sitä rataprofiilista. Se on hieno kilpailu, ja varsinkin jos se ei saja, koska sitten jos siellä sataa, sit siellä niinku ihan oikeasti sataa. Se on niinku. Ja kun se voi muuttua niinku
5 minuuttia tulee täysiä vettä ja sitten paistaa 5 minuuttia ihan täysiä aurinko. Se on niin ihmeellinen se ilmasto siellä, että... Niin. Joo. Just ihan katsottiin sääennusteita, niin näytti tällä hetkellä, että ei sataisen lauantaina eikä sunnuntaina, mutta Joo. ei siihen nyt vielä voi luottaa. Joo, niin se on. No, onko paineita? Ei sulla. Paineita? Niin. Ei mulla ole paineita. Mä yritän tehdä vaan asiat mahdollisimman hyvin niin, että Juhanallakaan ei pitää paineita auton suhteen. Joo. Kyllä. Se on ihan mielenkiintoista mennä kahtomaan ja taas pitkästä aikaa, että kuinka siellä homma toimii. Mutta se on kans rata, missä mun mielestä niinku siellä voi tulla yllätyksiäkin taas, että siellä joutuu niin paljon kovia kuskia vastakkain jo niin varhaisessa vaiheessa, niin kuin nyt on huomattu, niin erot kuskien välillä on pienentynyt paljon ja kaikenlaisia sattumuksia ollut. En tiedä, saako MacGyveri oma auton sinne, luulisi saavan, että on varmasti kova, jos se omalla kamppeella siellä on. Niin. On varmasti, joo. Kaikki irlantilaiset. Niin, kotirata. Niin. Joo, se on semmoista. Meillä on vähän erilainen nyt, kun ei ole bussia eikä mitään. Joo, mennään sinne vähän niinku, ei nyt ihan taivasalle, mutta ei paljon toisinkaan. Joo. Radan omiin varikkopintuisiin ja Joo. ollaan siellä päivät ja majoitutaan muualla kuin bussissa tällä kertaa. Joo, meillä oli radan ja Dublinin puolessa välissä oli joku Lucan Spa Hotel, kylpylähotelli ja sieltä meillä on majoitus ja vuokra-autoja on pari kappaletta, jotakin litrasia viestoja ja kumpi meistä ajaa? Ihan sama kumpi, niin molempia jännittää. Niin, se varmasti on. Joo. Joo. Meillä on huomenna vähän Miikan kanssa aikomus. Katsotaan nyt mihin me siellä. Se ei ole niin yksinkertaista. Mulla on tuttuja siellä ja tuttuja paikkoja. Et missä mennään käymään aamupäivällä heti vierailemassa ja vähän kahtoo juttuja. Mutta joo, me käydään huomenna vähän ja kuvaillaan vähän sitä Irlannin tavallaan maaseutua ja kaikkea mitä siihen liittyy. Se on monelle mielenkiintoinen, joka ei siellä ole käynyt. On se niin kovin erilainen kuin täällä. Ja otetaan kivipaperisakset sitten, että kumpi ajaa väärältä puolen autoa väärällä kaistalla. Mutta se on kans yksi komediasarjan paikka. Joo, ainakin vasemmalle kääntyvät risteykset, niin Samuli menee aina väärälle kaistalle. Mä en tiedä minkä takia, mutta semmonen muistikuva mulla on. Mutta joo, jatketaan huomenna kuvailua lisää ja katsotaan mitä me keksittäis, jos päästäis näkemään jotain hienoa juttuja. Siellä on monesti vielä autoja penkissäkin tuossa torstaipäivänä, niin mennään ainakin yhdessä penkkipaikassa käymään. Semmonen, mikä se on? DRT Automotive. Niin siellä mennään visiitille ja sit mulla on yksi tosi mielenkiintoinen paikka, jos ne vaan päästään meidät sinne käymään, tai no päästään me käymään, mutta saadaanko me kuvata siellä, niin se on sitten eri juttu, mutta se on tämmönen Formula kautta GT kautta Le Mansi virityspaja, rakennuspaja niin poispäin, niin katsotaan päästäänkö me siellä kuvailemaan mitään. Mutta joo, kiitos. Katsotaan huomenna kuvataan materiaalia lisää. No niin, Max. Ratti on tällä puolella. On vähän tämmönen tunnoton tämä. Joo, tuossahan kävi sillä lailla kun me tultiin autolle ja kun mut on merkitty kuskiksi tähän autoon, niin mä kävelin sille puolelle. Joo, ja mä olin sillä puolella. Lähdetäänpäs suunnistelemaan. Saat sä olla kameramiehenä ja Mäksä sitten pikkusen
Nyt olisi suotavaa semmonen vähän ylireagoiva anoppi-asenne. Anteeksi kaikille anopeille ja vaimoille, mutta kumpaa kaistaa mä menen tästä? Tää on yksisuuntainen onneksi tämä. Tää ei oo kyllä nyt yhtään mun vahvuusalueella tämä. Oi. Ei mä oon väärällä kaistalla. Ei ku... Kyllä tämä tästä. Jää hämmäksä henkiin todennäköisesti. Kyllä me jäädään. Oikea kaista löydetty. Niin kuin ei ollut kuin yksi. Joo. Joo. Tässä tulee vaaran paikka nyt. Ympyrä ympäri ja... Oi! Mun pitää varmaan väistää noita. No niin. Ei huolta eikä murhetta, kyllä meiltä tämä käy. Kyllä. Seuraat vaan edellä olevaa, niin... Ai tuohon perään. No niin, me ruvetaan keskittymään ajamiseen. Joo, ei, kyllä tämä käy tästä. Ei tässä ole mitään ongelmaa. No niin. Ei tarvi näköjään oikein kauas Pohjanmaalta mennä, kun kaikenlaisia tunaria on liikenteessä. Ne otti itselle jonkun tommosen 2-litrasen Clio ja meille tommosen 3-pyttysen Ibiza. Tuo on mielenkiintoisen näköistä aluetta sitten, kun lähdetään ajaan tuonne niinku ulos Dublinista ja mennään tuonne maaseudulle ja tuonne, kun katsoo näitä taloja ja paikkoja, missä ne täällä normaali kuolevainen asuu. Ihan hauska mennä. Joo, nyt meillä päästiin. Kato miten lähtee. Jumalauta, se on krippillä härän siitä. Kyllä tämä käy. Meillä näyttää tuolla tulevan tommonen maailmanpyörä vastaan, että lähdetäänkö oikeaan suuntaan. Kyllä tässä voi käydä miten vaan, kun ei löydy vaihettakaan vasemmalla käy. Meleikosta on. Pojat menee siellä edellä tosiaan. Joo. Pojat menee väärällä kaistalla. No niin. Uskomatonta, samat törpät joka risteyksessä. Onko se Pönäntsä, joka siellä vilkuttaa? Joo, pojat menee radalle. Sinne ei vissiin se jylhä rekka ei oo vielä edes mennyt ja me käydään sitten vähän sightseeingillä tuossa. Onko tällä valmista jo? Voi jumalauta, sinäkin. Ootte tehnyt mitään valmiista? Onneksi justiin ruoka loppu. Ja kyllä miten voi olla nälkä? Justiin syötiin ennen kuin tänne tultiin. Kukas on tullut nälkä, mutta syödä pitää. Täällä pakotettiin syödä. Sun kuppiin syljät eikä lautaselle paskatossa. Niin. Mitä ylkkä? Ei mitään. Oot semmosen löytänyt? Kuuluu tähän 3 lajin ruokaan. 3 lajin ruoka. Näitkö meidän Clion kylkeen? Eh. Käypä kattoo vaikka sen kameran kanssa sen Clion kylkeen. Kuka se on? Juuso vähän ajeli siinä. Juuso vähän ajeli. Vähän tuossa käytiin Jorkin kanssa tuossa radalla kokeilemassa. No niin, se ovi kiinni. Ja täällä on vissiin koettu suuria onnistumisia jo Cliolla, että Voi pojat! Voi pojat sentään! Kuka tuo Lion kylää jo lytty? Ketä? Mitä? Käykö kattoo tuon Clion kylkeen? No käypä kattomassa. Kensi vähän kovaa.
Tuo on hyvä. Juha ei oikein osannut hahmottaa tuota oikealta puolella ajoa. Kuka se ajoi? No vähän käytiin tuossa. Ei, siellä joku muu. Joku muu ajoi. No ei Juha, no ei oikein liikenneympyrä puistanut kuinka mennään. Meillä tuli tuossa lopussa pari virhettä. Mä ajoin yhden jakajan väärältä puolelta ja tuli niin yhtäkkiä tilanteita. Se on sellaista. Rift Gamesin joku perusti aika onnistunut. Moi. No niin, Jussi ja Ylkkä ja Miikka, missä ollaan? Rift Gamesillä. Irlannissa. Maasuli. Hello, brothers from different mothers. Huomenta. Hyvää päivää. Ciao. Mr. Clark, Mr. Pino. Joo. Morjesta. Hello. Hello. It's coming from the burnt down house. Yeah. Siinä on niiden viime hallista, kun palannut tuo. Joo, ja tuolla tultiin sisälle se käytävän päässä, niin siinä on jotain tauluja ja muita. Näistä mä tykkään. Nää on hyvä juttu. Niillä saa varmasti pettymyksiä aikaisemmin. Kova ääni. Hyvä. Sim is not my story. Me neither. Okay, Samuli. We are going to Mondello Park today. Yeah. We have first training day. What you expect? Rainy, lot of rainy, like always on Ireland. Yeah, we have first training day today, to this afternoon, and tomorrow is like also training and qualification. Sunday is race day, and yeah, I wait best competition for this year because I didn't like Spain or I didn't like on Finnish competition. Hopefully this one is like what I'm expecting on DMEC competitions. Okei. Nyt vaihdetaan Suomelle. Me ollaan Maxen kanssa tässä ajamassa Saksan Lidliin Irlannissa ja mennään ostaa jotain eväitä ja Jussi ja pojat tulee ruttusella Cliolla perässä. Ja joo. Oliko se 4 aikaa treeni? Joo, taisi olla meillä 3:30 alkaa paikallista aikaa. Joo. B-ryhmän reeni. Joo. 2 reeniryhmää oli tänne vaan nyt merkattuna. Joo. 2 tunnin reeni. Joo, parasta B-ryhmää. Sanotaan, että säätiedotus näytti tänään ja huomiselle ja sunnuntaille niin ehkä pientä piskottelua, mutta kun sitä ei täällä tiedä ikään mitä se tarkoittaa, se muuttuu niinku muutamassa tunnissa ihan päälailleen se säätiedotus, että se on sitten mitä se on. Mutta joo, toivotaan, että tulee hieno kisa ja jännittääkö Miikkaa, että saattaa heti sääjöt kohdalleen välitykset ja asiat? No kyllä se pieni semmonen mielenkiinto on ainakin ja
että en tiedä voiko sitä jännityksiksi kuvata, mutta nyt on ne ylimääräinen reenipäivä, niin on vähän vapautunut siinä, että on aikaa enemmän saada ne asetukset kohdallensa. Joo. Toivotaan, että kohtuu nopeasti natsaas ja päästäis oikeesti reenaamaan. Joo. Sinänsä ollut tosi hyvä reissu tähän asti. Yksi ehkä parhaimpia koskaan. Ollut tosi hauskaa ja tää on kyllä hieno kaveripiiri ja porukka, ketä teitä tässä on tässä Juhan taustalla. Ja eilen käytiin vähän illalla, se oli joku puuunipohjainen pizzapaikka ja oli kyllä yhdet parhaat pizzat mitä mä oon ikään syönyt. Että... Ne oli hyviä, joo. Rustik oli pizzerian nimi. Niin se taisi olla, joo. Ja tässä kylässä en tiedä mikä tämä kylä oli. Joo. Vaikea tuo, kun en tiedä onko se ikää sitten, kun on tottunut heräämään määrättyyn kelloaikaan. Täällä on 2 tuntia aika eri ja no sitähän ollaan niinku paikallista aikaa 4 aikaa, kun mä sanoin aamulla sulle huomenta, kun mä en tiennyt mitä kello on. Joo. Että Siinä oli jo hereillä ja mäkin vaan tuomasta huomenta. Sitten mä katsoin kello on 4 ja takaisin korvatulupat korviin ja nukkumaan. Joo, se on sellaista. Mutta joo, mennään kahtomaan reeniä ja kuvaillaan ja ihmetellään ja toivotaan kaikille suomalaisille mitä parhainta menestystä ja onnistumista. Kyllä. Mulla olisi sulle yksi tehtävä tälle päivälle. Okei. Sä teet tälleen nyt tiimistä, tai monesta tiimistä ja kaikista muistakin juttuja, niin jos kerkeet, niin käy Daiko-Saitoa katsomassa, juttamassa. Mä oon jutellut Daiko-Saiton kanssa ensimmäisen kerran, olisiko siitä joku 6-7 vuotta, ja silloin se ei ainakaan sanonut sanaakaan englantia, että että siitä tulee kovin yksipuolinen keskustelu, että... No sit sitä autoa, se varmaan montaa kiinnostaa, se oli meinaan aika lailla erilainen kuin muut, jos sanoo näin. Joo, ja oon mä sen kerran nähnyt melko lailla pätkässä, sit se puhuu ihan sujuvaa englantia. Että joo, mutta ei siinä, katsotaan joo, koitetaan kuvata Saito-autosta jotakin ja eihän sitä tiedä, vaikka saataisiin inkaarikin sieltä. Joo. Niin, katsotaan mitä käy. Kyllä. Jees. Heidoo!
Ahveniston moottoriradalta morjes. Nyt korvat hörölle. 11-12 heinäkuuta ajetaan Drift SM-sarjan Prologan osakilpailu Ahveniston stadionilla. Suomen kovimmat kuskit mittelee paremmuudesta stadionin uudessa drifting-pyhätössä. Tule kokemaan kesän kovin tapahtuma paikan päälle. Tapahtuman liput nyt myynnissä lippu.fi. Käy nappaamassa omasi. Nähdään Ahvenistolla. Okei, mä tulin Eero jututtaan sua, kun mä otin tuolla harjoittelusta pari videoa. Joo. Inkaaria ja ulkopuolelta ja mä haluan niinku suomalaisille faneille näyttää videota muistakin kuin suomalaisista. Aha. Koska siellä on tosi paljon kiinnostuneita ihmisiä ja niin poispäin, niin on mukava kuulla muiden ajatuksia. Niin. Yllättikö Irlannin sää? Ei. Ei yhtään mitään uutta. Ei mitään uutta. Joo. Se on sama joka kerta. Jos alkaa lajattelut, tulee satetta joka kerralla. Näin se on ollut viime 3 vuotta. Joo. Vaihtuu nopeaa ja vaikka sataa, niin voi olla puolen tunnin päässä kuiva. Joo. Mikä on ajatukset tällä hetkellä niin kuin yleisesti? Onko luottavainen mieli ja kaikki on ok? Joo, on kaikki ok. Teillä iltapäivällä vielä, jos tarkistasimme auto, sitten takanivellä oli vähän isku sisällä, mutta vaihtasimme sen ja ei, kaikki ok, ei yhtään mitään ongelmia. Kyllä. Joo. Te pitäisi tekemään kotona töitä, että sitten, jos tuolle kilpailuilla sitten on vähempi ongelmia. Joo, ettei tarvitse täällä tehdä sitä samaa asiaa, minkä voi tehdä kotonakin. Joo. Kyllä. Joo. Kyllä se on tärkeää, että jos kyllä meillä oli mukavaa tulla Suomesta, mennä kotiin Tallinnaan ja siellä korjata ja huoltaa normaalisesti autoa ja sitten tulla tänne. Joo. Mutta osa porukalla, jos mennään auto suoraan seuraava kilpailupaikalle, sitten se on vähän huonompi. Kyllä. Joo.
mikä on ajatukset tästä kauesta, teidän sarjasijoituksesta ja muusta? Mitä sä ajattelet siitä? Ootko sä tyytyväinen tai... Kaiken kaikkiaan se vissi on mun mielestä kuitenkin mennyt hyvin. No, Suomessa ei nyt liian hyvin mennyt, mutta joo, kaikki kortit on meillä auki, että varmasti ne luottaa parempaa. 3 voittaa. Tosi kova sarja, taso koko ajan kasvaa. Se kova tässä taso. Ei tässä, jos Suomessakin näytä, että jos se on 90 pistettä sitten nippa-nappa top 3 kakkosessa. Joo, mulla tuli tunne siellä Suomessa jo siitä, että onko se niin kuin liian helppo se rata, tai koska jos ajattelet niin kuin, että sulla on tyyliin 20 kuskia niin kuin yli 90 pistettä, mitä siellä oli, en muista edes tarkalleen, mutta... Joo. Mutta kyllä se on kaikille selvää ja helppo, joo. Vähän samanlainen oli pari vuosi takaisin Saksassa. Siellä oli kaikilla oli paljon pisteitä, mutta se oli semmoinen 8, mitä siellä ajettiin, että semmoinen helppo. Mä naurin, että semmoista voi make ajatella. Joo. me voi arvata. Joo, kyllä tulee monet pisteet. Joo, kyllä. Joo. Okei. Joo, ei tän kummempaa. Mä vaan haluan tämmösen lyhyen niin kun keskustelun laittaa, kun mä laitan videon. Niin tulee myöhemmin jälkeen seuraavaan. Kyllä. Kevin, do you want to speak English or Finnish? This time English. Okay, let's do this time English and next time on Finnish. Yeah. What is your thought about weather condition and the feeling right now? Feeling is good, weather is shit as always in Ireland. Yeah, same shit ever. Yes, Yeah. different day but same. Yeah, okay. Same thing. Yeah, I was taking only like because I take 2 cameras in car and outside your run. Yeah. So I want to make on Finnish fans short video inside my video, where is a little interview with your dad, and so I'm publishing it on perfect. Next week. And good luck for the qualification and race. Thank you. Who is going to be second? I don't know about second, I know who's going to be first. Good luck for you. Thanks. No joo, mitäs pojat? Eipä tässä. Vähän kuunnellaan kun jiitsataan akuttaa tuolla. Niin miten Siri tolleen? Ei oo venttiilivälyksessä kautta Varmaan vakio-osilla. Joo, varmaan. Vakio öljypumpulla. Niin. Mitkä ajatukset? Ei mitään, ihan hauska mennä tonne top 16 esittelyyn. Ja ois siisti päästä eka kertaa top 16 eteenpäinkin Mastersissa ja Sakorilla tai toivottavasti päästään. Joo, se on varmaan semmonen semi-paha siinä, että mun luotto siihen, että joka kerta tulee samanlaista settiä, niin Joo. se on vähän... 16 esittely. Se on vähän niin ja näin. No me esittelee mutta ei oo helppo vasta. Joo, se on varmaan semmonen... Hyvä, mutta oliks sulla ensin seissi vai liiri? Siis Sakorilla saa valita ja jos katsoo miten se ajoo 3-2, niin se valitsi itse seissin itelle. Elikkä todennäköisesti Maja eka liidi. Joo. Ja mä oon tänään reenannut ihan päinvastoin, eli mä oon mennyt aina uusilla renkailla ajamaan eka seissin. Joo. Koska mä olin lajitteluissa, olisi ollut 20, niin tosi moni on lajitellut mua paremmin ja olettaen ne ottaa aina liidin, mutta Sakorilla on poikkeus. Voi olla, että silläkin on sama kuin Pöntisellä, että ei mennä rengas riittää ja haluaa ajaa mieluummin seissiä. Okay. Jussi. No, mitkä aatukset? Ihan jees, mulle tuli tällainen Suomi-taisto tähän. Joo, sulla oli ensin Jussi vastaan Jussi ja se on Jussi vastaan Late. Kyllä. Joo. Ei, se on ihan Sehän on fakta, että ei mun nyt pitää niinku
Nyt hyökätään. Rintasta vastaan, jos mä ajan Lauria vastaan samalla lailla, niin se on kotien lähtö niin välittömästi. Siksi mä ajan nyt seissiin. Mä saan valita, kun mä olin lateenpainopilajittelussa, mä lähden seissiin. Joka tapauksessa ensin, että mä saan paremman renkaan siihen ja mä uskallan mennä paremmalla kyytillä tuohon entryyn. Murehditaan sitten, kuinka siitä menee, mutta näin mä nyt sen ajattelen. Mähän ihan suoraan sanottuna tää meikäläisen ajamisen tulkinta, niin sen nyt voi jokainen jättää omaa arvoonsa, mutta kaiken. Niin, sun joo, kyllä. Mä oon tykännyt hirveästi siitä Juhan kehityksestä siinä, niin kuin, mitä mä oon tällä kaudella nähnyt verrattuna edellisiin kausiin, niin kuin se suoritusvarmuus ja niin kuin se mun mielestä niin kuin tavallaan jonkunlainen niin kuin, vähän niin kuin olisi rauhoittunut se tekeminen tai jotenkin. Mä tykkään, että se on niin kuin varmempaa ja suoraviivaisempaa ollut tällä kaudella. Niin se tulee vähän siitä. Niin. Niin, eihän mä niinku aiemmin ole niinku suokaa käytännössä kuunnellut. Enkä niinku muitakaan Kiitos supportista, mutta mä en kuuntele sua. Niin, aiemmin. Nyt se on tällä kaudella alkanut. Ja se on kyllä ihan hyvä. Niinku auton suhteen, niinku, vaikka mä niinku itsekin ehkä aina vähän kritisoin kyllä vastenkin välillä, mutta viime vuoden Puolassa aloit kuuntelemaan. Siinä tapahtui se muutos. Joo, mä tykkään siitä, miten niinku tarkasti te käytte läpi siis mä oon huomannut sen muutoksen. Että kuinka tarkasti te käytte läpi niin kuin jokaisen vedon, jokaisen ikisen metrin siitä. Ja Juha jopa toteuttaa sitä, mitä sä sanot ja käsket. Se on niin kuin näin 15 vuoden historian perusteella niin aivan uskomatonta, että toinen totteloo, mutta niin. Joo. Kato, mä älyän välillä, mitä pitää tehdä, mutta mä en osaa itse, niin Juha sitten menee ja toteuttaa. No ei lähde. No joo. Joo, mutta on ollut huikea kehitys ja mukava olla näkemässä niin kuin sitä kehitystä, mitä on tapahtunut. Nyt vaan niinku 110 pinnaa lasiin ja sitten se menee niin kuin se menee. Joo, ei todellakaan. Tiedetään Lauri, mestari ja muutenkin top 1 niin sanotusti. Kyllä. Joo, menee lujaa entriin, se on ihan varma. Sä oot voittanut sen ennenkin. On aikoinaan. On kyllä voitettukin Lauria. Että kokeillaan. Totta kai nyt lähdetään voittamaan, se on fakta. Kyllä. Joo, onnea top 16, niin. Mä otetaan sitä GoProta. En mä pysty. Tiedätkö se kauan menee tienata seuraava uusi. Sunkaa kun tekee kauppaa. Mutta joo, ei mitään. Katsotaan ja seurataan. Ihan hauskaa ollut ja nähty tähän mennessä. Kyllä, hyvä netti on ollut. Kyllä. Ei tää niinku, vaikka kävis huonosti, niin on ihan ok viikonloppu ollut silti. Joo, sanotaan, että tää taso, millä sä oot ajanut tänä vuonna, niin edellisvuosina se olisi mun mielestä riittänyt paljon pidemmällekin. Kyllä tää joka vuosi tää on hurja tää, mitä semmoisen harppauksen kaikki niinku autot ja kuskit niinku eteenpäin. Ei kyllä nyt jää kukaan paikalla. Kyllä. Aika uskomattomia nimiä tippuu heti niin kuin alkuvaiheessa. Joo, Diini top 3-2 kotiin. Se on kyllä hyvä, että se tuo vähän tasaisuutta, ettei siellä ole aina se jamppa kärjessä. Niin. Kyllä. Mutta pesuri oli hyvä, että sinänsä että se pystyi ajamaan. Joo, ja oli huikea veto pesurilta. Oli. Yes. What about Jaska? What you are thinking about before top 16? Dinner. Same as me. Yeah. To be honest, my first battle was super hard and super stressful, and I put a lot of thought into it. Yeah. And now that it's done, I feel like I'm after almost like loosening up too much. So I need to try to get my head back in the game properly. But other than that, pretty good. It's my home crowd. It's great. It's packed, like absolutely packed. So I think it's Simon's first top 16 parade in Ireland. I think you're going to be mind blown, to be honest. I already did a mistake because no one stopped me, and in FT we drive straight to the track. Oh, did you drive down? So I did a lap already. Oh, no. I fucked up big time. But when you hear the cheer,
between Ireland and Finland, they have the best. Yeah, for sure. You know, I have to tell one thing for you. On Finland, Jack is Jaska. Jaska? Yeah. Marko, I win 1,000 euro for spare pistons. really? What happened? I don't know, maybe valves or something, we will see. Was there like coming something outside? No. So it's a very good thing that nothing goes out. Yeah. What do you think about? You remember when we was talking on last time on Germany? Yes. I'm really interested about the weight because Yes. now we have driven some competitions. Yes. What do you think about how much the weight is affecting your driving? Like you are looking really fast. Yes, the car is very fast, and I think, in my opinion, when the car is lighter, you can hide some mistakes because the weight, if you do something wrong, it makes more visible. Yeah. So the car looks very great, and I like it. How much you had boost on this 3 competition? bars almost, 2.8. Yeah. And It's not that much. it's not that much, but it's quite high. Yeah. And we will see. We will open evening what was happened with the engine, and because I'm very looking forward what's wrong with it. Yeah. And so probably if you will come 8-9 hours, you can see what's happened. Okay. Because I need to be ready for the next race. Yeah, and you I need to order parts tomorrow. Yeah. Yeah, and you need to understand why and what happens. Yes. So how much is intake temp on running? We not crossing 60. Okay, because I'm interested about that why, because I think I was the first one on DMEC Driftmasters who was using water cooler. I was using it on our Mercedes-Benz on 2022. Yes. And the problem what we had was like heat shock. You know, one run, second run. If there was like one more time and really short time table, yes, it was like we didn't get it cooled down like fast as we needed. You mean know? water? Yeah. Yeah, but I don't have problem. Yeah. Okay. I had quite big cooler in front and quite big fan, Yep. so I can easily cool it down. Okay. Don't worry about that. Yeah. I was really happy to see like you. I am very enjoy that race because I go maybe 1,000 times and the car still works amazing. Yeah. It was very stable. It was very powerful. Since with spare engine with 600 horsepower I do this, so I'm very happy about the performance. We just solve small issues and it'll be no problem. Next race. Yes.
Okay. My wife Finnish fans. Yeah. Yes. I don't know why, but this is like kind of really stressful season for everyone. It's like except Oliver Randalu and Mr. Kaag. but yeah, it has been like yeah. Many players have seen really like bad things. Yeah. Yeah. Take the James Dean, what happened with him. He's totally off the game. Yeah. James is probably tired of Take the Jack. flying. Jack has seen. USA and back, Yeah. jet lag and so on. Yeah. Many drivers have. Yeah, lots of it's not difficulties. easy because you are on next week you are on USA and then you are on Europe and it's like all the time going somewhere. But yeah, I need to talk with James also with that case. But yeah. Anyways, James is a machine, he can handle. Yeah, we see you on next race. Thank you guys. Yes, in Riga. Talk baby. to James. Riga, baby. Talk to James with Jameson. Yeah, I do that. Okay. Case, but yeah, that would be a front tire that would come on. Wow. So we're waiting to see how the judges look at this. If it was a, you know, Joo, siellä oli where it was. Pöytälaakso ja Lauri oli viivalla, niin Pöytälaakso sanoi mulle, että haisoo palannut öljy tuota Lauri auto ympärillä ja sieltä on ollut kampi halaki todennäköisesti silloin jo ja se on pysynyt, se on niinku kertokangen kaulalta halaki ja se on varmaan pysynyt sillä kankien kaulolla sillä lailla kun se on vino halaki niin kasassa. Ja kampi poikki ja se oli veivin puolisko mikä sieltä tuli pihalle. And I'm sure that happened at or on the finish line. Surkeaa, kun ei ratkennut ajamalla tää ready for possibly what was going to be. Oh wow, there you go. Minkäs sille voi? Tää on joskus tällaista.